Kiitos tästä osavuosikatsauksesta ja raportista. Mielestäni tämä antaa päätöksentekijöille erinomaisen pohjan tarkastella asioita myös eteenpäin. Pyysin tämän puheenvuoron siksikin, että olin tässä edellisviikolla aluehallitusten puheenjohtajien yhteisessä kaksipäiväisessä tapaamisessa. Pidämme aika tiivistä yhteyttä ja muutamia yhteenvetoja niistä. Tämä taloudellinen tilannekuva on varsin yhteinen eri alueilla. Mutta kun katsomme tulevaisuuteen, niin johtopäätökset on aika selvät. Uudistamiselle ei ole vaihtoehtoa. Uudistamisille ei ole vaihtoehtoa. Ja kun me seuraamme nyt tietoja hallitusneuvotteluista, niin näyttää siltä, että meille tulee velvoitteita tehostaa toimintaa. Silloin meidän täytyy toimintoja ja erilaisia menettelytapoja uudistaa. Mitä ne kaikki onkaan, mutta haluan tämä ottaa esille, että meidän luottamushenkilöinä tulee tukea toimivaa johtoa tässä uudistamisessa. Uudistaminenhan aina pelottaa monia tahoja ja on selvää, että myöskin vastustajia löytyy. Sinänsä, jos vastustaa kaikkea, niin se on helppoa, silloin saattaa joku asia osua kohdallekin. Mutta tässä ei ole, nyt täytyy löytää uusia menettelyjä, tapoja, onko se sitten palveluiden siirtämistä myös pyörien päälle, mitä kaikkea tuo digitalisaatio, mitä tehtäväjako, myöskin eväitä, että varmasti tarvitaan myös lainsäädäntöön muutoksia. Meidän koko toimintaan vaikuttaa monet lait, jotka ovat eri ajalta, vaikkapa terveydenhuoltolaki tai moni muu. Ne vaatii päivittämistä. Mä halusin tämän ottaa esille. No, se, mikä tuli näissä kokouksissa esille, me saamme hätkäyttävän vahvaa tunnustusta meidän strategiasta ja järjestämissuunnitelmasta. Me teimme alkuvaiheessa viime vuonna hyväksymme strategia. Se oli niissä olosuhteissa, mutta siitä on haluttu ottaa mallia. Ja se tietysti sitä voi kehittää ja tulee. Samoin järjestämissuunnitelma. Mutta kun seuraa muita, enkä halua moittia ketään eikä arvostella, mutta osassa strategia on vasta ollut niin sanotusti vaiheessa. Sopeuttamisen meidän järjestämissuunnitelmaa vastaavaa asiakirjaa monella hyvinvointialueella vasta tehdään. Ja uutta organisaatiota fundeerataan. Minä halusin tämän ottaa esille, että meidän uudistamisvauhti on melkoinen, mutta meillä ei ole mahdollisuutta painaa jarrua. Nyt kun meillä ei ole lainanottovaltuuksia yhtään, yhdellä hyvinvointialueella on teoriassa, niin lainanottovaltuudet edellyttää ministeriöltä myös meiltä toimenpiteitä. Ollaan niissä luovia ja uudistushenkisiä. Se on erittäin tärkeää, että meillä on oikea tilannekuva. Ja täytyy antaa Anulle ja Juhalle vahva tunnustus siitä, että tämä oli perusteellinen. Kyllä tästä saamme tietoa. Ja jos melkeinpä sanoo, että ei mennä enää kovin hirvittäviin yksityiskohtiin, mutta että saamme oleellisen tiedon, niin kyllä pystytään linjaamaan. Mutta tämä perusasennoituminen siinä, että olemme ratkaisuhakuisia. Nythän me luottamushenkilöinä, minäkin saan aivan kiitettävästi yhteydenottoja yksittäisestä asiasta, että tämä ei toimi. Mutta se ei ole kokonaiskuva siitä tilanteesta. Kun me saamme yksittäisen viestin, niin pysähdytään siihen, että oliko tämä huhupuhe totta, ei väheksytä sitä, mutta viedään asianomaiselle taholle eikä lähdetä lisäämään löylyä, että on se surkeaa. Tässä joku päivä sitten minun sanottu, että sehän ei toimi ollenkaan, ei sitä pääse lääkärin. Mä sanoin, että onko sinä yrittäjä? En, mutta minä olen kuullut.
Minä olen kuullut. Aivan. Ja tämä, siksi me otimme aluehallitusten puheenjohtajina yhteisen kannanoton, joka on jonkun verran saanut julkisuuttakin, että tämä uudistus on mainettaan parempi, että julkisuutta hallitsee yksittäiset epäkohdat. Ja en tarkoita sitä, ettei niihin puututa, ei väheksytä niitä ongelmia. Niihin on tartuttava. Mutta mikä on se suuri kuva? Vielä tästä erikoissairaanhoidosta. Nythän se tilanne oli ennen, vuosi sitten vielä, että kun menot ylittyy, niin kunnille lasku. Se oli sillä selvä. Ja talousarvio ylitys. Nyt ei ole tahoa, mille lähettää laskun. On tultava toimeen. Ja se onkin uusi tilanne. Ja tämä vaatii kaikki meiltä toimenpiteitä. Haluan tämä sanoa nyt siksi, että meidän on sopeutettava, ja se ei tarkoita, kun uudistamme palveluja, että palvelut ajetaan alas. Käsite, mikä on lähipalvelu, se tulee sisällöllisesti muuttumaan. Se ei ole ne seinät, vaan se on ne palvelut. Ja kun minä ajattelen entisenä kunnanjohtajana, minähän leijonan tavoin puolustatte siihen, meidän yksikkö ei saa koskea. Kaikki neliöt käytössä. Ihmisiä ei saa sieltä, vaan meidän tehtävä on tarkastella, että saako ne paikkakunnan ihmiset palveluja millä tavalla. Ja tämä on se. Jos me ollaan tässä edelläkävijöitä, niin me saamme paljon hyvää aikaa. Kiitos meidän toimivalle johdolle, esimiehille ja monille. Me viime vuonna vajaalla henkilöstöllä teimme ratkaisuja. Niin, ja päätöksiä piti tehdä niissä olosuhteissa, missä oli. Esimerkiksi tämän vuoden talousarvio. Sehän tehtiin sumussa. Eihän meillä ollut hahmotusta. Nyt alkaa tietoa olla. Kutakin päätöstä on arvosteltava sen perusteella, mitä silloin tietoja oli käytettävissä. Tämä on aika iso yhteinen juttu, ja halusin vaan tämä sanoa, että kyllä me tässä onnistuttaa. Mutta kun tehdään kaikki töitä, tehdään yhdessä.